hyvää iltaa. Jalkapallon kakkosen vaisosti aloittanut SC Liverpool hakee yhä avausvoittoaan. Joensuulaisjoukkue kohtaa lauantaina Rantakylän nurmella kello 16 alkavassa ottelussa häntäpään joukkueisiin kuuluvan pietarsaarelaisen JPK. Viime sunnuntaina Markus Ihalaisen valmentama Liverpool otti avauspisteensä pelaamalla tasan vieraissa Vaajakosken kanssa. Joensuulaisen maaliero viiden ottelun jälkeen on murheellinen 1 tehty ja 15 päästettyä maalia. Kesä tulee kohista ja myös yleisurheilukausi pääsee pian kunnolla vauhtiin. Joensuun Katajan järjestämät kansalliset kilpailut keräävät keskuskentälle muutamassa lajissa kotimaista eliittiä. Katajan toiminnanjohtaja Tuomo Lehtinen, huomenna on täällä kansalliset yleisurheilukilpailut, 16 lajia. Mistä löytyy kohokohdat? No, miesten 1500 metriä, 2 EM-kisakävijää. Meidän oma poika Matti Räsänen kohtaa Janne Ukomaanahon. Siinä on se toinen, ja toinen on varmaankin sitten naisten kiekossa. Sanna Kämäräinen viime vuonna mukana EM Barcelonassa ja heittää Katri Hirvosta Hirvosen kanssa sitten kiekkoa. Teidän kisoihin ei ole sisäänpääsyä, eli ilmaisi pääsee sisälle. Tuossa yhtä aikaa pelataan pesäpalloa huomenna, niin minkälainen yleisarvio paljon uskallat tänne odottaa ihmisiä? No, yleensä on ollut se parisataa henkeä, että toivottavasti on sen verran. Kesällä on tulossa sitten isompikin rypistys, eli nuo elittikisat heinäkuun lopulla. Kerro niistä vähän. No toki joo, se on se meidän jaoston aina vuosittainen kaikkein kovin puristus sekä itsellä että sitten meidän jaoston toimijoilla ja toimitsijoilla. Että 250 toimitsijaa, jos lähdetään liikkeelle, niin se on aina se ensimmäinen tiukka puristus, että saadaan organisaatio kasaan. Ja tänä vuonna mielenkiinto tuo mun mielestä se, että me ollaan aika hyvään aikaan kesällä liikkeellä heinäkuun lopussa, niin siitä on viimeisiä paikkoja antaa näyttöjä tuonne Daikun MM-kilpailuihin, niin suomalaiset huippu-yleisurheilijat on parhaassa kunnossa silloin. Ja tänä vuonna hienointa ehkä se, että meillä on meidän omille parhaille urheilijoille niin kuin lajit täällä Joensuussa. Että meillä on Keskisalon Jukka ensimmäistä kertaa 9 vuoteen juoksee kotikentällä esteet, niin se on varmaan se meidän kisojen highlight. Ja sitten myöskin Matti Räsäselle, Noora Hämmäläiselle, omalle vaimolle Johannalle, Hirvosen Katrille, kaikille Lassi Etelätalolle, kaikille löytyy oma laji täältä näin. Niin odotetaan, että tulee tosi kovat kisat ja saadaan myöskin hyvää kansainvälistä väriä sinne. Mistä kaukkaa kansainvälistä väriä on tulossa? No kyllä ympäri maailmaa, että nyt on 2 kuukautta aikaa kisoihin, että tietysti tässä nyt vasta urheilijaneuvottelut on käynnissä ja kun nähdään, että missä kuokin haluaa kilpailla ja mistä on saatavilla porukkaa, mutta nyt on jo Japanista yksi ryhmä juoksijoita, Kaanasta pikamenijöitä ja hyppääjää ja sitten Australiasta, Uudesta-Seelannista porukkaa, että kyllä voi sanoa, että aika kansainvälistä väriä on tulossa. Todella kansainvälistä, mutta kansainvälistä väriä nähdään myös Daikussa MM-kisoissa, niin nähdäänkö siellä sitten joensuulaisväriä Katajan toiminnanjohtajan vinkkelistä? Uskallatko luvata monta Katajan urheilijaa nousee kisakoneeseen? No ei se mun lupaaminen hirveästi auta, mutta kyllä mä sanoin, että 2. Lauantaina 16 alkaviin kisoihin on ilmainen sisäänpääsy. Jääkiekkoleijonat juhlivat vajaa 2 viikkoa sitten maailman mestaruutta. Mistä Suomi ammensi menestyksensä? Huomissa karjalaisessa manageri Jari Kurrin ja joukkuejohtaja Timo Jutilan haastattelu. Tässä viikon viimeiset urheiluutiset. Nyt rattoi saa viikon vaihdetta.